Hyvää iltaa Natali, mikä meillä on fiilis tänään? Hyvää iltaa Natali. Sit mennään. Kun ei olla enää ennallaan, otetaan yks askel kerrallaan. Mähän vannoin nyt mene läpi ala ja ylämäkiä. Nyt eikä ikinä oo mulle tarvetta menneistä tai susta mitään pahaa puhua. Vaik sait mut uskomaan, ei mua voi rakastaa, ne haavat on jo. Ja sitten käsitustapa, vai oot sä pilkahdusvalosta? Autiotalossa, josta ilman sua ei saa kotia. Mieti, miks aina kun on täällä pala liekki ja ikkunasta muistetaan pilkahdusvalosta. Autiotalossa, josta ilman sua. Ja sit kaveri kädes kiinni ja tassi senkaa.